No niin. Luotaan taas Minecraftia ja ai muka kuuluu. Näin se on. Otetaan paremmin käyttöön. Mä synyin puun päälle. Mä en näe sun nimeä. Katsotaanpas. Joo, se on toi. Mä näen toi. Mä en. Hyppää veheen. En ihan hyppää. Miks sä oot pipariukko? Aavikkolinna! Hei, se on se chesti. Missä on ne chestit? Kumpi hyppää? Sä! Sä hyppää. Ei sä. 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 No, se räjähtäis. Sulla on vähemmän heltteitä. Mä otan nää villat. Hyppää. Joo. Mene siihen painoon. En mene. Eikö ota dynamiitti pois? Niin mä otankin. No varoisisit nyt vähän. Hei! Anna mun hakata nyt se. Ui, mä sain 3 timanttia. Mä sain TNTn. Hei, tehdään molemmille siitä jotain. Joka. Saat noi luut. Niitä on vielä aika paljon hevosen rautapassa. 8 TNTtä sain. Sä saat noista loput. Millä mä päästään ylös? Hei. Kaivamalla sinne reikä. Ota sieltä kaikki. Zombilihaa. Nyt siellä on luita. Täällä. Tule se ironi. Kato. Joo, mutta mitä me taidetaan se saada? Lisää Tehdäänkö No jos olisi puuta. Mitäkö täällä on? Lisää zombilihaa. Me ollaan nyt ansassa. Mä sanoin, että jumpikumpi vaan hyppää. Sä vaan käskit mut hypätä. Saiko sä painelaatan? Me et sain näitä blokkeja. Me ollaan nyt pulassa. Hei, pistetään sille, että me pystytään lentää. Miksi? Niin me päästään pois. Ei. Mä pitää vaan selittää. Tehän on portaat. Ei se auta, sen takana on kiveä. Ja sit se voi kyllä auttaa. Mutta kuinka sä ajattelit? Oota. Mä ostan se puhu. Moi. En mä nyt muista. Näin. No mä voin sitten lopettaa tää YouTube-video. Kenelle soitit? Enkä olekaan, mä en satunkaan HP-kompeliin. Ai nyt. Tänään. Pystytäänkö me nyt lentää? On vähän pakko. Tehdäänkö sinne Aavikkolinnan vierelle niin talo? Siellä on toinenkin, mistä voi löytää. Mä oon löytänyt toinenkin. Ai ootko? Joo. No kyllähän mäkin on. Meillä on kyllä vähän maita. Häh? Meillä on eikö niin vähän maita. Jep. Maksi, No, laitatko tuohon sit siihen videon alapuolelle mun profiili? Nimen. mä katon mitä. Toinen sama paikka.
sä lähit? Tuu tänne, niin laitetaan luovuus. Mutta asutaanko me täällä sitten? Ehkä mistä menee alaspäin. Et nyt ota kamoja. Mä otan vaan näin muuta. Sitten. Varmaan sä otat heti timantti. Mutta otetaan hepaat meille. Joo, mutta sä laitat sitten ne kamoja. Maksi, takuu meni. No voiko? Jätetäänkö tähän? Pätkä se. Okei, nähdään kohta.